Niin näin. Ei kannata. No niin, Valtterin vuoro. Joo, se pääsee kohta. Älä tiuskin mulle. Tai sä et mene sinne enää tänään. Me veke. Mutsi! Niin voit sanoa tolle, että lähtee veke. Se on ollut 4 tuntia putkeen tossa jo. Noin, sain koston. GG. Joo, kyllä se on niinku mun mielestä aika epäröi. Mä pelaan tän pelin loppuun. Mutta Niin. siitä huolimatta. Jos toi vinee mulle 247. Ensin aamulla 4 tuntia, sit sä oot iltapäivällä koneella, kun Valtteri tulee koulusta, niin sä vaan kieltäydyt Niin, koska... sitä koneelle. Niin, jos sä oot ilmoittanut, että se ei saa mennä koneelle. Vahtia sitä. No. Sä et voi tietää, mikä se on se lopputulos. Saako se mennä vai eikö se saa. Sä et ole Valtterin äiti. Onnekseen no. No niin, älä käyttäydy sit silleen. No niin, eikö se ollutkin hieno keskustelu? Sä et ole Valtteri äiti. Niin. Ei oo Loli onlineissa. Mitä sun broisissa haluaa mennä tekemään, jos Loli ei vittu edes toimi? Se joutuu, ei, kun se pelaa Maplee. Et ei Ja vittu se oikeesti. on. Selitä tolle. Okei, GG. MMORPG 2D. No niin. Ei se on ku vitun vanha vovi, selvä. Ei. Niin. Käyttäytyminen rupeaa olemaan loukkaavaa. Ai mitä? Niin mitä? Niin, kerropa mitä mä tein äsken. Niin mitä? Niin. Sun käyttäytymisesi on loukkaavaa. Oh. Jos et muuta sitä käytöstä saat siitä sanktioita. Ymmärrätkö? Sinä et täällä naureskele kavereittes kanssa yhtään mistään Valtterin pelaamisista etkä muitenkaan. Hoitele sinä vaan kuule ihan omia asioitasi. Ei me naureskella sen pelaamista, me naureskellaan teille kahdelle, kun te vineette mulle. Niin. Joo, sekin saa luvan loppua. Mä en oo mikään yleisen naureskelun kohde. Mä olen täällä se, ketä päättää täällä näistä asioista. Mun koko perhe kuule, kaikki muut paitsi minä on yleisen nauraskelun kohde. Siitä käyttäytymisestä, minkälainen siitä ootte. Niin. Aivan, Et... minä en halua olla teidän Ai jaa, sä oot jo... No. kohde. Niin, se loukkaa minua. Aha. No, Niin, tapahtunut jo. Se. Niin, lopeta se. Ei suakaan naurata siinä vaiheessa, kun sä istut täällä 4 päivää ilman tietokonetta, ilman piuhoja. Just ton takia kato me Niin. Kyllä muuten naurattaa tossa vaiheessa. Niin. Ei naurata Naurattaa tuossa vain. vaiheessa, kun sulle on sen 4 päivää, kun sä oot ilman. Niin. Aivan. Ei, naurattaa enemmän mun kavereita vaan. Niin. No kannattais miettiä sitten, että mitä sä siinä naureskelet. Asiat nimittäin ei kuulu sun kavereille polaa. No, aina kun sä tuut tähän puhuu, niin ne kuulee kaiken mitä sä puhut. No, anyway. Semmonen juttu, että otetaan siitä se mikrofoni pois. Puhu sinäkään. Niin, kuulitteko? Tää on niinku ykkösfakta. Että se on niinku mun juttu, mitä kunnioitetaan täällä. Ei niiden sun kavereittesi. Sen sä voit tehdä sit jossain muualla. Kuin mun kotona. No niin, nyt se keskustelu päättyy. Älä! Vittu viikon naurut. Aika GG mutsi. Siinä on ainakin hyvä mutsi, ei siinä mitään. Ei vittu.